No niin, Buffe aus Fontaine Lageria, hyvin tämmöistä afrikanstyyppistä olutta, Beder Yousef ja jotain muita tietoja tässäkin lukee. Vieraava kielillä, en ymmärrä laisinkaan tätä itse. Ja sitten tässä kerrotaan, että tästä voi ehkä veikata tai jotain muuta, sinä sanotaan, en tiedä tästäkään. 4% ja 3,40 ja vaakerahan tässä lukee ihan selvällä suomen kielellä. Eli tuommoinen kirkas, värinen, aika vähävaahtoinen, semmoinen heineken henkinen tuoksu, oikein virkistävä, joo, semmoinen raikas. Lemmehtyneen oluen maku, ei hyvää. Tosi kova pettymys, kun aromi oli niin virkistävä. Katsotaanpa nyt tää parasta ennen päiväys. No joo, tää on justiin siinä ensi viikolla menossa, että olisiko sitten ehkä ehtinyt vähän pahaksi mennä ja vaikka toi päiväys kyllä pitäisi olla kunnossa. No, kai tämän juo ennemmin kuin selkään saa ottaa, mutta ei tämä nyt herkullista kuitenkaan oo. 2/5. Tässä takana näette uuden keputilauksen satoa, mitä sitten maistellaan. Tässä nyt on yksi tilaus vielä välissä ja kepufestareiden tuotteet, mutta näihin varmaan päästään joskus viimeistään toukokuun paikkeilla. Tai kesäkuun ehkä. Näin.